Tämän kantava projektin ohjevideo numero 7, joka käsittelee raportointia, aivan kuten edellinenkin video, mutta tällä kertaa raportit viedään muotoon, jossa ne ovat jatkomuokattavia. Toinen formaatti on dokumentti, eli Word-tiedostotyyppinen asiakirja, joka muodoltaan täsmälleen sama kuin PDF, mutta siitä voidaan poistaa ja siihen voidaan lisätä ihan mitä auttaa. Ja toinen on Google-taulukko, eli Excel-yhteensopiva tiedostomuoto, jossa tätä voidaan käsitellä numeerisesti. Voidaan lisätä laskutoimituksia ja myöskin luoda uutta grafiikkaa. Lähdetään samalla tavalla kuin edellisessä videossa hallinnoinnista ja kyselyn tuloksista liikkeelle. Nyt ajetaan vaan sitten kaksi ihan toisenlaista raporttia. Eli ensin Google dokumentiksi vienti, pannaan se matkaan ja sitten antaa tuota Google taulukko ja sekin matkaan. Siinä on myöskin tuo CSV-muoto, joka käytännössä on myöskin taulukkomuoto. Se on siis kolmasen separeetti value, siinä ei ole mitään muuta kuin merkitystä kuvaavat dataa mukana. Ja sitten lähdetään taas sähköpostin puolelle katsomaan, joku raportit ovat tulleet. Ja täältä nyt löytyvät. Otetaan ensin tämä dokumenttimuoto. Se on siis linkillä pääsee sisään, koska pilvestähän nämä tiedostot löytyvät. Siinä on nyt toistaiseksi vielä tämmöinen välitila risuaita, joka ohitetaan linkkaamalla. Tässä ei ole nähdään, että muutamat kuvatiedostot ovat aika suuria ja niitä pitää käydä vähän pienentämässä, että saadaan ne mahtumaan A4-sivulle, kun se pystyy suoraan tulosta. Tämä on yksi tapa, miten tätä voi editoida, mutta kaikki muut muokkaustavat ovat tietysti myös käytettävissä. Tavallista on, että missä myöskin analysoidaan vähän noita tuloksia. Sitten kysymys kerrallaan. Palaan sähköpostiin ja otetaan toinen Excel-vienti. Tuo tekstimuokkaus on niin selvää kaikille, että sitä tuskin kannattaa tarkemmin katsoa. Pääasia, että pääsee siihen dokumenttiin ja sieltähän sitten voi viedä taas eteenpäin. Se voidaan katsoa tässä taulukossa, miten tuo Google-dokumentista vienti tapahtuu. Otetaan tämmöinen ja samalla tavalla linkistä lähtee, että taulukko avautumaan. Ja aivan kuten tuossa Google-dokumentissakin, niin täällä on nyt selkokieli se pitää, mutta täälläkin pitää vielä mennä Google Sheettiin. Mulla on englanninkieliset ohjelmanimet täällä käytössä. Näin. Ja katsotaan saman tien, kun tuli mieleen, että täältä eteenpäin voit matkustaa menemään kohtaan tiedosto. Täällä vielä dokumentti latautuu ja siellä on kohta lataa, ja siellä on sitten esimerkiksi Excel-muoto, ja toki monta muutakin muotoa. Mutta ei vielä nyt mihinkään mukaan. Katsotaan, miten tämä taulukko nyt on sitten indikaattori, kun se on kohdalla muotoiltu. Tämähän on samanlainen sitten kaikilla oppilaitoksilla, koska nämä kyselyt ovat identtisiä. Eka sarakke, A-sarakke, niin on aikamoista risuaittaa. Mä aloitan sen, että tästä vähän näkyviin. Siinä on kunkin vastaan yksilöivä koodi. Vastaan tämän anonyymiin, ei ole millään tavalla purettavissa, mutta sitä tuo kaikki nyt tarkoittaa. Täällä näkyy sitten vastaajien määrä, että täällä on. Voisin 100 ainakin, vähän enemmänkin käydä vastaan. 73, aika hyvä määrä. Mutta niin kuin se näkyy, niin ei
joka kohtaan. Täällä on numerista tietoa, joka on nyt niitä indikaattoriarvioita ja siellä on aika monta desimaalia. Ja tuonti on vielä tapahtunut 7.77 muodossa. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä ohjelma ei tunnista tätä numeriseksi tiedoksi ennen kuin vaihdetaan pistepilkkuus. Ja tämähän toistuu kaikissa kohdissa. Olisi aika työlästä lähteä niitä yksitellä korjaamaan. Sen takia käytetään sitten vähän muokkausta. Tätä löytyy korvaa toiminto. Se, mitä etsitään, on piste. Ja se, millä tämä etsintä korvataan, pilkkuja otetaan koskemaan koko taulukkoa ja klikataan korvaa kaikki. Ja sitten odotetaan, ilmoittaa, että 183 esiintymää korvattiin kohteelle ja nyt tämä on muuttunut numeriseksi tämä tieto. Ihan noin monta desimaalia, joka ei varmaan tarvita, tätä voisi jatkaa. Jalostusta. Otetaan nyt esimerkki takia, että tässä on yksi sarakin mokaa ja siellä on tämä desimaali lyhentämisen toiminto. Klikataan. Kyllä yksi desimaali varmaan riittää. Tämä voi tehdä koko taulukolle, että paitaan samaa. Sen jälkeen, kun on tämä normalisoitio ennen sitäkin kyllä, niin voidaan mennä tänne vastausten alapuolelle ja otetaan tuota vaikka summa. Se ei ole kovin kiinnostava tieto kaikkien vastauksien summa tässä kohdassa, mutta otetaan nyt sekin. Opitaan tämä kaavan käyttö. On kyllä hyvin samanlaista kuin Excelissä, jos sitä olette käyttäneet. Mutta on muitakin. Se mikä on tässä kiinnostavampi on sitten noiden vastausten keskiarvo. Tuolta löytyy keskiarvokaavakin. Edelleen maalataan koko sarake ja napataan kiinni. Saadaan keskiarvo tähän kysymykseen. Ja vedän tätä selata sopimaan. Tämän saman voi sitten tietysti tehdä tuonne muihin kysymyksiin. Vaikka siellä nyt on pitemmät desimaalilistaukset tuolla mukaan, niin tänne alle niin tulee kuitenkin yhdellä desimaalilla, kun tehdään tämä sarjakopio. Me jo nähdään, että niissä vastauksissa on jonkin verran eroja näissä keskiarvovastauksissa. Edelleen aivan samalla tavalla keskihajonta kiintosoluku, koska se kertoo sitten sen, missä määrin ne vastaukset on levinneet koko asteikon. Sen suora tulkinta on se, että mitä enemmän hajontaa on, niin sitä erimielisempiä ollaan siitä arvioinnin kohteesta. Ja jos nyt ajatellaan vielä sitten näitä jatkojalosteita, tämä ei ole kovin tolkullinen tämä demonstraatio, kun ei kaikkia ole tässä mukana, eikä niillä ole myöskään otsakkeita tietoa, mitä ne tarkoittaa. Demonstraatio nämä kyllä käy. Maalan tämän keskiarvokohdan ja sitten klikkaan tuota lisää kaavio toiminnon. Noin, sieltä tulee pylväsdiagrammi oletukseksi. Kaikkia arvoja täällä voidaan muokata. Diagrammeihin voi vaihtaa tyylin. Muokkausvaihtoehtoja on koko lailla. Voidaan laittaa 3D-ksi tai sitten laitetaan koko kuvaustapa. No, ympyrädiagrammi tähän ei kyllä sovi, mutta vaakaan voin kyllä laittaa. Ja voin lisätä tuota numeerisia arvoja tuonne niin poispäin. Mutta niitä sitten tehtiin kokeilla. Olennaista on se, että taulukossa on aika paljon mahdollisuuksia jaostaa näitä tuloksia ja myöskin muokata erilaisia esitysformaatteja.